3 tärkeää asiaa, joista moni asiakkaani saanut, olisinpa tiennyt tämän aikaisemmin. Vakavat ostajat seuraavat uusia kohteita heti ensimmäinen 2 viikon aikana. Jos hinta tai esittely ei osu kohtalleen, kiinnostus hiipuu nopeasti. Ostopäätös tehdään tunnepohjaisesti. Hyvä valo, kotikas fiilis ja ensivaikutelma ratkaisevat enemmän kuin pelkkä neliöhinta. Ammattilaisesti otetut kuvat ja pieni stylaus voivat nostaa tarjouksia jopa tuhansilla eurolla. Ero on valtava. Kun muistat nämä 3 asiaa, saat kodistasi huomattavasti paremman tarjouksen. Salaisuus on valita välittäjä, joka tuntee markkinan ja osaa esitellä kotisi oikealle ostajalle oikeaan aikaan. Moni yllättyy, kuinka paljon pienillä asioilla voi olla vaikutusta tarjouksiin. Mietit, miten nämä voisivat tarkoittaa juuri sinun kodillesi. Ja jos asia askarruttaa, olen täällä auttamassa.